Hannu Jortikka, TPS. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. A-nuorten SM-liigan ottelussa näyttää tavallisesti tältä. Mutta yhden kerran suomalaisen jääkiekon historiassa siellä on näyttänyt tältä. Ja tähän suurin syy, tai oikeastaan jopa ainoa syy, näyttää puolestaan tältä. Tässä on Mikko Rantanen ennen NHL-varausta, ennen Stanley Cupia ja ennen $100 miljoonan sopimusta. Ja tämä on tarina nuoresta pojasta, joka pelasti koko kaupungin jääkiekkokauden tavalla, jota ei ole koettu aiemmin tai myöhemmin. Tervetuloa Turkuun ja vuoteen 2015. TPS:n edustusjoukkueen tilanne oli sanalla sanoen katastrofi. Joukkue jäi pudotuspelien ulkopuolelle 3. kerran peräkkäin ja neljännesfinaalien ulkopuolelle 5. kerran peräkkäin. TPS voitti vain 17 ottelua ja sijoittui 14 joukkueen sarjassa 13. Kesken kauden vaihtuivat toimitusjohtaja ja urheilutoimenjohtaja, mutta muutokset eivät todellakaan jääneet siihen. Päävalmentaja sai potkut marraskuussa. Hänet korvannut päävalmentaja sai potkut helmikuussa. 3. päävalmentaja kesti sentään loppuun asti ja valmensi sitä, mitä joukkueesta oli tässä vaiheessa jäljellä. Ja se ei muuten ollut paljon. SM-liigan tämän aikakauden perinteiden mukaisesti TPS oli alkanut keventämään palkkakulujaan heti, kun näytti siltä, että kausi päättyi huonosti. Uhkaa putoamisesta ei ollut, koska SM-liiga oli lopettanut karsinnat edelliskauden jälkeen, joten TPS myi kaiken, minkä joku halusi ostaa. Tähtipelaajaksi tullut Ryan Lash lähti Frölundaan. Simon Geisbers lähti Djurgårdeniin. Arto Laatikainen lähti Kärppiin ja Juraj Simek lähti Luganoon. Tero Koskiranta lähti Färjestadiin, Radek Smolenok lähti Mooduun ja Matias Sointu lähti Ilvekseen. Ehkä parhaiten TPS:n suorituksen tiivistää se, että joukkueen pistepörssin voitti Lash, joka pelasi alle 3/4 kaudesta ja teki 36 pistettä. 7 tehokkaimmasta TPS-pelaajasta vain 2 pelasi joukkueessa kauden loppuun asti. Ilkka Pikkarainen, 34-vuotias entinen NHL-pelaaja ja SM-finalisti. Ja Mikko Rantanen, 18-vuotias lukiolainen. 15-vuotiaana TPS:n liigaringin harjoituksiin kutsutusta Rantasesta tuli TPS:n liigahistorian nuorin debutantti vuoden 2012 joulukuussa, kun 16-vuotias pelasi Kärppiä vastaan. Seuraavassa ottelussa hänestä tuli TPS:n historian nuorin maalintekijä onnistuessaan Helsingin IFK:ta vastaan. TPS antoi loistavan näyttöpaikan jopa ykkösketjussa ja melkein heti perään Rantanen teki toisenkin maalin. Vain puoli vuotta aiemmin TPS:n B-nuoret pääsivät pronssiotteluun, mutta kovalla innolla vanhempien ikäluokkien mukana olleelle Rantaselle ilmoitettiin, että hän ei mahdu joukkueen kokoonpanoon. Sama oli tapahtunut alle 16-vuotiaiden maajoukkueen leirillä, jonka viimeisestä ottelusta Rantanen pudotettiin pois. Kuulemma luisteluvoima ei riittänyt. Rantanen tuli nousiaisista pikkukunnasta Turun ulkopuolelta. Hän oli harrastanut jääkiekkoa, salibändiä, jalkapalloa ja yleisurheilua ja lapsena urheili yleensä 6 päivänä viikossa. Todellinen räjähdys fysiikan osalta tapahtui kuitenkin vasta kauan liigadebyytin jälkeen. 2 vuoden aikana Rantanen kasvoi lähes 20 senttiä pituutta. Hetken aikaa hän oli pitkä, mutta kömpelö, koska voimatasot ja motoriikka eivät pysyneet pituuskasvun perässä. Häntä kutsuttiin leikkisästi Bambiksi, jonka luistimet olivat liian isot ja maila liian lyhyt. 2 vuotta alaikäisenä B-nuorin nostettua Rantasta jouduttiin miettimään erikseen fysiikkaharjoittelussa, koska hän oli niin paljon muuta joukkuetta nuorempi. Parin seuraavan vuoden mittaan asetelma kääntyi päälaelleen ja Rantasesta tuli yksi joukkueensa kovakuntoisimmista pelaajista missä tahansa. Ensimmäisellä liigakaudellaan hän oli noin 70-kiloinen. Kauden 2014-15 alkaessa mitat olivat 190 senttiä ja 95 kiloa. 16-vuotias Rantanen pelasi 15 liigapeliä tehoin 2+1. 17-vuotiaana hän pelasi 37 ottelua tehoin 5+4. Molempina kausina hän pelasi myös TPS:n A- ja B-nuorissa.
neuvottelut jäivät pois syksyllä 2014 varauskaudella, jolloin Rantasen takia liigaotteluihin saapui jopa 10 kykyjen etsijöitä NHL-joukkueista. Ainakin yksi seura lähetti jopa GM:nsä Jyväskylään asti tähän otteluun Rantasen takia, ja sai nähdä tämän tilanteen. Käsittämättömästi tämä oli siis Rantaselle jo 3. kausi TPS:n liigajoukkueessa. Hän näytti kehittyneensä jo syksyn aikana, mutta pokkesi kukkaan alle 20-vuotiaiden MM-kisojen jälkeen tehtyään siellä 5 ottelussa 4 maalia. Kevätkauden edetessä Rantasesta tuli TPS:n ykköstähti. Siinä missä Rantanen pelasi koko ajan paremmin, muut sukelsivat ja lakkasivat välittämästä. Ilman TPS:n sotkuja Rantanen ei ehkä olisi koskaan edes saanut niin merkittävää roolia ja noussut joukkueen kultakypäräksi 28 pisteellä. Mikko otti joukkueen reppuselkään ja kantoi sitä. TPS:n päävalmentajan kauden aikana toiminut Miika Elomo sanoi. Tilanne TPS:ssä eteni niin pitkälle, että yhdessä ottelussa Rantanen nousi erätauolla pukukopissa seisomaan ja yritti kannustaa koko joukkuetta pelaamaan. NTV kertoi, että tsekkipuolustaja Jakub Nakladal oli alkanut nauraa kesken Rantasen puheen. Nakladal oli kokenut entinen KHL-pelaaja ja maajoukkuemies, joka lähti TPS:stä NHL. Turussa hän kuului jopa joukkueen kapteenistoon. Kauden loppuessa siihen kuului myös 18-vuotias Rantanen. Kohua herättänyt pukukoppitapaus sattui tammikuussa. Pari viikkoa myöhemmin TPS hävisi jo 13 ottelun teräkkäin. Tähän mennessä ottelut olivat panoksettomia, koska pudotuspeliviiva oli kadannut liian kauas. Tammikuussa jotkut kannattajat jopa heittivät kausikorttinsa jäälle kotiottelussa. TPS:n kausi oli alkanut kaksijakoisesti, kunnes marraskuussa tuli ensimmäinen ankeampi tappioputki. Joulukuussa TPS hävisi Saipalle 1-7 ja luovuttaneiden pelaajien keskellä ainoan maalin teki Rantanen. Tammikuussa TPS pelasi kotona Tapparaa vastaan ja hävisi 1-8. Sitten pari päivää myöhemmin Jypille 0-4. Kalata voitti TPS:n 5-0, Tappara 4-0, Sport 1-0, Saipa 2-0 ja niin edelleen, kaikki parin kuukauden aikana vuodenvaihteen ympärillä. Jäljellä oli yksinkertaisesti enää yksi syy katsoa TPS:n pelejä. Surkeuden keskellä nuori timantti nousi koko ajan suurempaan rooliin ja antoi kaikkensa. Monessa ottelussa TPS teki vain 1 maalin ja siitä vastasi Rantanen. Saipalle kärsityn murskatappion lisäksi näin kävi tammikuussa 2 otteluissa Bluesia vastaan ja sitten 2 otteluissa Kärppiä vastaan. Helmikuussa Rantanen ratkaisi voiton Ilveksestä jatkoajalla. Rantanen haastaa, menee ohi Kukkosesta. Rantanen edelleen! Ja minkä maalin siitä pistää? 18-vuotias Mikko Rantanen on melkoista namuttelua ja yksilösuoritus. Kun SM-liigan runkosarja oli viime metreillä, A-nuorten SM-liigassa oltiin paljon pidemmällä. Kesken kiivaiden pudotuspelien TPS:n A-nuorten päävalmentajan Mikko Haapakosken puhelin soi. Soittaja oli Rantanen, joka kysyi, olisiko hänen mahdollista päästä pelaamaan A-nuorten pudotuspelejä liigaotteluiden välipäivänä. Haapakoskelle asia sopi, mikä ei ole yllätys, koska Rantanen oli tässä kohtaa TPS:n liigajoukkueen paras pelaaja. Sen jälkeen kysyttiin lupa liigajoukkueesta, joka ei myöskään asettunut esteeksi. Ratkaisu oli käänteen tekevä ja edessä oli 5. ottelu Kärppiä vastaan, josta voittaja pelisi jatkoon. Liigaottelun jälkeen Rantanen hyppäsi junaan ja liittyi juniorijoukkueen vahvuuteen Oulussa. Puolivälierät pelattiin paras 5, joten vitospelin voittaja pääsi mitalipeleille. Oman lätimurtonsa vasta seuraavalla kaudella tehnyt Jesse Puljujärvi iski Kärpille 2 maalin johdon ja tilanne näytti TPS:n kannalta pahalta. Sitten Rantanen alkoi ottaa roolia. Hän syötti TPS:n ensimmäisen maalin ja sen jälkeen tasoituksen vain pari minuuttia ennen loppua. Jatkoerässä TPS ratkaisi voiton ja meni semifinaalivaiheeseen. Nopeasti alettiin huomata, että Rantanen oli näihin peleihin niin dominoiva pelaaja kuin itse halusi olla, mutta hän pyrki antamaan joukkueelle tilaa huipentaa kautensa ilman tähden elkeä. Tapa, jolla hän haki kiekon puolustusalueelta, kuljetti toiseen päätyyn ja alusti maalin, kertoi kaiken. Periaatteessa Mikko teki jäällä mitä halusi. Se oli aika epäreilua. Joukkuekaveri Manu Honkanen sanoi.
Semifinaalissa TPS kohtasi Espoo Bluesin. Rantanen oli pisteellä sarjan toisessa ottelussa 2 TPS:n maalissa ja samoin 3. 4. ottelussa Turussa oli jo yli 3000 katsojaa. Blues oli 2 erän jälkeen 2-0 johdossa, mutta Rantasen maali käynnisti TPS:n kirin, joka huipentui voittomaaliin 10 sekuntia ennen loppua. TPS voitti sarjan 3-1 ja eteni finaaleihin HPK:ta vastaan. Finaalisarjan Rantanen avasi taas 2 tehopisteellä TPS:n 3-1 voitossa. Paikalla ottelussa oli jo yllättävät 4600 katsojaa, täysin poikkeuksellinen määrä junioripeliin. Kakkospelissä Hämeenlinnassa katsojia oli 200. HPK oli vahva ja johti ottelua 3 kertaa. Sitten oli kuitenkin Rantasen vuoro loistaa jälleen. Ja hän teki sen tavalla, joka ei jättänyt epäselväksi, kuka oli kaukalon paras pelaaja. Rantanen teki TPS:lle 2-2 tasoituksen, 3-3 tasoituksen ja lopuksi vielä 8-5 maalin. Viimeinen maali, hattutemppu-osuma, huipensi TPS:n voiton. Yhteensä Rantanen teki ottelussa 4 pistettä. Viimeistään tämä myös herätti turkulaiset, jotka janosivat menestystä. Turussa oli eletty jääkiekon kuivaa kautta, sillä vuoden 2010 mestaruuden jälkeen TPS oli vajonnut kokonaisvaltaisesti pohjamutiin. Rantanen puolestaan oli niin ainutlaatuinen lahjakkuus, niin kova lupaus, ettei vastaavaa ollut tullut Turusta Saku Koivun jälkeen. Ensimmäisellä kierroksella NHL:n varatut Mikko Koivu ja Rasmus Ristolainenkaan eivät olleet ehtineet ihastuttaa liigatasolla samalla tavalla ennen lähtöään Pohjois-Amerikkaan. Suomen mestaruus oli ensimmäisen kerran katkolla 24. maaliskuuta Turussa. TPS:n liigajoukkueen kausi oli päättynyt 2 viikkoa aiemmin samassa hallissa samaa seuraa vastaan ja paikalla oli noin 5000 katsojaa. Ai niin, Rantanen teki siinäkin ottelussa 2 maalia ja syötti 3. ja ratkaisi tehoillaan TPS:n voiton. Sen ottelun tunnelma ei ollut kuitenkaan mitään verrattuna nuorten SM-liigan 3. finaaliin. Ennakkomyyntiin laitettiin 2500 lippua, jotka myytiin loppuun hyvissä ajoin. Tavallisesti 2500 lippua olisi riittänyt melkein koko kaudeksi, sillä TPS:n A-nuorten yleisökeskiarvo oli 116. Liigassa TPS oli kerännyt kauden yleisöennätyksensä sarja-avauksessa Kärppiä vastaan, ennen kuin kaikki mahdollinen meni pieleen. Syyskuun ottelussa oli 10 362 katsojaa. Turun jääkiekkokauden viimeisessä ottelussa A-nuorten 3. finaalissa paikalla oli 10 620 katsojaa, mikä kaksinkertaisti nuorten SM-liigan kaikkien aikojen yleisöennätyksen. Lukema oli kaksinkertainen myös verrattuna kaikkiin samana iltana pelattuihin SM-liigan 4. finaaliotteluihin. Rantaselle tämä oli ainakin toistaiseksi viimeinen ottelu TPS:n paidassa. Sen hän sai pelata monien niiden kanssa, joiden mukana oli kasvanut B-nuorissa ja C-nuorissa. Joidenkin kanssa hän oli pelannut jo 7-vuotiaana. TPS meni 2-0 johtoon, mutta HPK roikkui mukana kavennuksen myötä. Irtiotto tapahtui toisen erän alussa, kun Rantanen oli syöttämässä TPS:n ykkösketjun 3-1 maalia. Melkein heti perään tuli 4-1 maali ja TPS voitti ottelun lopulta 5-3. Rantanen pelasi 7 ottelussa. Niissä hän teki 6 maalia ja syötti 8 lisää, eli pisteitä tuli 14. Tasan 2 per peli. Hänet palkittiin pudotuspelien arvokkaimpana pelaajana. Suomen mestaruus oli TPS:n A-nuorten ensimmäinen 2000-luvulla. Sitä seuranneet juhlat ja seremoniat olivat tällä tasolla ennennäkemättömät ja edelleen 10 vuotta myöhemminkin uudelleen näkemättömät. Päävalmentaja Haapakoski sanoi haastatteluissa, että käännekohta oli puolivälierien ottelu Kärppiä vastaan, jossa TPS nousi Oulussa jatkoaikavoittoon 0-2 tappiolta. Eli se Rantasen kauden ensimmäinen ottelu A-nuorissa, johon hän oli matkustanut junalla liigaottelun jälkeen. Mestaruuden ratkettua Rantanen poistui kaukalosta viimeisenä, kaikkein seuratuimpana pelaajana. Suoraan finaalien jälkeen Rantanen lähti Leijonien MM-leirille ja pelasi ensimmäiset miesten maaottelunsa, ja kesällä kaikki meni kuten odotettiin. Colorado Avalanche varasi Rantasen NHL:ään numerolla 10.
Tulokassopimus tehtiin heti ja ylioppilaskirjoitusten sijasta Rantanen debytoi NHL:ssä jo seuraavana syksynä. 7 vuotta A-nuorten Suomen mestaruuden jälkeen hän voitti Stanley Cupin.